Mut nyt aloitetaan tämä energiavero- ja ilmastoelvytystä kokous tai osuus. Ja tilannehan oli niin, että 2 kuukautta sitten näytti varsin hyvältä, että Suomella oli maailman vahvimpiin kuuluva ilmastotavoite olla hiilineutraali vuonna 2035. EU julkisti Green Dealin ja siihen liittyvät rahoitusinstrumentit, kestävä Eurooppa, investointi- ja oikeudenmukainen siirtymän mekanismia EU:lta aloite ilmassa laiksi. Ja kaikki tilastot näytti siltä, että uusiutuvan energian investoinnit ja tuotanto-osuudet kasvavat merkittävästi sekä maailmalla että Suomessa. Mutta nyt koronakriisi on yrittävästi noussut kaiken toiminnan keskipisteeksi, mutta niin kuin aina, niin nytkin sateen jälkeen on poutaa ja siihen tullaan tänään keskittymään. Mitä voi ja kannattaa tehdä, jotta tässä koronatilanteessa siihen reagoinnissa ja sen jälkeisessä nousussa ja sen tukemisessa varmistaudutaan uusiutuminen ja energiatehokkuuden kasvu ja jatketaan koronakriisin sivuvaikutuksena syntyneen päästövähenemän hyödyntämistä. Ja kaikki keinot on nyt tässä keskustelun aiheena, eli suorat epäsuorat tuet, erilaiset rahoitusinstrumentit, verot ja poliittiset ohjauskeinot. Ja meillä on nyt ilo ja kunnia saada asiantunteva joukko alustamaan ja keskustelemaan näistä teemoista. Ja paikalla on valtiovarainministeriön lainsäädäntöneuvosto Leo Parkkonen, Greenpeacein ilmastopoliittinen asiantuntija Kaisa Kosonen, Nordic Development Fundista Procomanager Aleksi Lumijärvi ja johtava asiantuntija Saara Tamminen Sitrasta. Ja nyt alun perin meillä oli tarkoitus puhua ainoastaan energiaveroista, mutta nyt tänne koronakriisin takia laajennetaan tätä aihetta kattamaan energiamurroksen toimijoiden rahoitukseen kaikilta osin. Ja aloitetaan tämä tilaisuus lyhyellä aloituksella Suomen energiaverotuksen periaatteista, niiden ilmasto-ohjauselementeistä ja miten Suomen vertautuu näihin muihin maihin. Ja tähän liittyen tässä Marinin hallitusohjelmassa on mainittu tämä kestävän verotuksen tiekartta ja sen ensimmäistä vaihetta valmisteli VM-työryhmä, jonka puheenjohtajana toimii Leo Parkkonen. Ja nyt Leo, ole hyvä. Laita siitä vaan eteenpäin kalvoa. Joo, tosiaan kiitos puheenjohtaja ja muut paikalle. No ei nyt tällä kertaa rientänyt, mutta kuitenkin jonkun apparaatin viereen tulleet. Ja tarkoitus on tosiaan ihan lyhykäisyydessä käydä tuota energiaverotusta läpi ja vähän oikeastaan koko meidän päästöohjausjärjestelmä, johon liittyy energiaverotus ja auto- ja ajoneuvoverotus. Tuet puhuttaa, energiaverotuet. Sitten lyhyesti, minkälaisia kirjauksia on hallitusohjelmassa. Sitten tuosta meidän työryhmä toimeksiannosta ja vähän energiaverojärjestelmä arviointia. Tässä on ehkä vähän enemmänkin matskua kuin mitä tarvitsisi, mutta ajattelin varsinkin tuon liikenneosuuden lisätä, koska se herättää monesti ihmisissä kiinnostusta, niin ihan hyvä tilaisuus kerrata sitäkin, että mitä me ollaan liikennesektorilla jo tehty. Laitan vaan seuraava. No varmaan seuraava. No lähdetään pikkusen, koska katsoin sitten, että tuossa on muutakin keskusteluaihetta, niin voisi tietysti todeta, että valmisteverothan on aika merkittävä osa niin kuin valtion tuottoja, ne on parikymmentä pinnaa ja noin 10 miljardia on valmisteveroista kerätään rahaa alkoholista, tupakasta, ajoneuvoista ja energiasta. Energiahan on sit suurin, se on toi noin 4,7 miljardia ja siitä 4,7 on 2,7 on bensaa ja dieseliä. Jatketaan sit eteenpäin. Et pelkästään tietysti valmisteverot ja verot ei ole niin kuin valtiontaloudellisesti
sia periaatteita, varsinkin tavoitteita enää niin kuin nykyään. Pitkän aikaa on ollut jo ympäristöä, energiaa ja teollisuuspoliittisia tavoitteita. On tietysti otettava huomioon näitä toimitusvarmuutta, huoltovarmuutta ja minkälainen kun tällä verojärjestelmä on rakennettu, on myös pyritty tämmöiseen tekniikkaneutraaliin, objektiiviseen ja ennen kaikkea niin kuin ennakoitavaa veromallia. Energiaverotuksen taustalla on energiaverodirektiivi, jossa on määritelty keskeiset tuotteet, vähimmäistasot ja verorakenne. Ja voisi ajatella, että energiaverotus jakaantuu niin kuin ehkä kolmeen vähän erityyppiseen lohkoon. Liikennepolttoaineet, lämmitys- ja työkonepolttoaineet ja sähkö. Siellä se toimintaympäristö ja sääntelykehikko on hivenen erilainen. No sitten Suomessa vielä keskeisesti toi biopolttoaineiden jakeluvelvoite on oleellinen osa tätä kokonaisuutta. Ei se verotusta ole, mutta se on kuitenkin ihan merkittävä. Joo, sitten seuraava. No sitten tosiaan täytyy niinku tuottaa hivenen pettymys niille, jotka odottaa jotain energiaverouudistusta. Se tapahtui jo 10 vuotta sitten, tai ylikin 10 vuotta, sitten kun aloitettiin autoverotuksen hiilidioksidiverotuksella ja sitten 2011 tuli energiaverotus, muutettiin täysin niin kuin ympäristöperusteiseksi. Se perustuu objektiivisiin ja tekniikkaneutraaleihin lähtökohtiin. Siinä tavoitteena on, että eri polttoaineita ja ajoneuvotekniikoita ja lämmitystekniikoita kohdellaan yhdenvertaisesti niiden ominaisuuksien perusteella. Meillä on siinä 2 keskeistä komponenttia. On energiasisältövero, eli annetaan käytännössä euro per megajoule hinnoitellaan energia. Ja sitten tämän tavoitteena on energiatehokkuus, energiansäästö ja toki luonnonvarojen säästäminen. Siihen tämä kannustaa, koska me kannetaan myös biopolttoaineelta. Biopolttoaineelta energiasisältövero. Sitten meillä on poltosta syntyvää hiilidioksidipäästöä, perustuva hiilidioksidivero ja biopolttoaineella me otetaan huomioon myös elinkaaren aikainen hiilidioksidipäästö vähenemä. Tässä hinnoittelun perusteena on hiilidioksiditonni. Tämä hiilidioksidivero on sillä, että fossiilisilta ja ei-kestäviltä biolta se on täysmääräinen. Sitten jos on tämmöinen ruokaketjun biopolttoaine, niin hiilidioksidivero on puolitettu. Ja sitten jos on tämmöisiä ehkä lähinnä toisen sukupolven biopolttoaineita, eli jätteistä, tähteistä, lignoselluloosasta ja syötäväksi kelpaamattomasta selluloosasta valmistettuja biopolttoaineita, niin niiden hiilidioksidivero on 0. Ja sitten me otetaan vielä esimerkiksi terveydelle haitalliset lähipäästöt huomioon verotuksessa. Eli varsin monipuolinen rakenne on energiaverotuksessa ollut jo 10 vuotta. Joo, seuraava sitten. Et no sitten, kun maailma on ihan täydellinen, niin lähinnä kuljetussektorin tukemiseksi, vientiteollisuuden tukemiseksi, niin tuo dieselivero ei ole tuon veromallin mukainen, ei myöskään maakaasulla ja sähköllä liikenteen osalta se ei noudata liikennepolttoaineiden sitä yleistä verotasoa, vaan se on alempi. Ja tästä syystä niiltä henkilöautolta kannetaan käyttövoimaveroa, jotta ne olisivat niin kuin mahdollisimman neutraalisti kohdeltuja näiden ominaisuuksien perusteella. Tietysti tämmöinen kiinteä vero ei ole siinä paras mahdollinen, mutta näin jouduttiin tekemään, jotta meidän veromalli täyttäisi yhteisön valtion tukisääntelyn. No sitten lämmityspolttoaineessa on ihan samalla lailla noin samat perusteet on, eli energiasisältö, hiilidioksidipäästö ja elinkaaripäästö sekä terveydelle haitalliset
päästöt otetaan huomioon, mutta sitten siellä se yleinen verotaso on alempi sekä energiasisällössä että hiilidioksidissa. Sitten lämmityspolttoaineissa on semmoisia niin kuin viritelmiään, eli yhdistetyssä tuotannossa ei kannata energiasisältöveroa ja sähkön tuotannon polttoaineet on kokonaan verottomia. No sitten tämä usein keskustelussa oleva turve, niin sitähän ei veroteta tämän ympäristömallin mukaisesti, vaan siitä kannetaan, voisiko nyt sanoa fiskaalista tai poliittista veroa, joka on noin 10% tästä ympäristömallin mukaisesta. Sitten voisi laittaa seuraava. Tässä nyt on sitten, ehkä täälläkin keskustellaan enemmän, niin on nämä niin kuin lämmitys- ja työkonepolttoaineiden verot. Ne on tässä ilmoitettu euro per megawattitunteina, jotta ne olisi niin kuin vertailukelpoisia. Sieltä näkee, että kivihiili on korkeiten verotettu, turve on matalin ja biokaasuahan tuossa ei näykään, kun sillä ei veroa ole ollenkaan. Ja jos sitten katsoo palkkia, niin niillä yhdistetyssä tuotannossa ei kannata alinta palkkia, eli sitä energiasisältöveroa. Sillä on sen verran haluttu suosia yhdistettyä tuotantoa ja toisaalta myös vähentää päästökaupan kanssa päällekkäistä ohjausta, sillä tuo CHP on käytännössä päästökaupan piirissä. Sitten seuraava. Ja tässä on näitä verotuottoja, että selkeästihän siellä korostuu tuo bensa, diisseli, sähkö ykkönen, eli tämä korkeampi luokka, kotitaloudet, palvelusektori. Siitä tulee nykyään vajaa 1 miljardin verran. Sitten kevyestä polttoöljystä 400 miljoonaa, sähkö kakkosesta vajaa 300 miljoonaa, mutta siitähän sitten tulee sitä energiavero intensiivisen teollisuuden veroleikkurin palautuksena se 220 miljoonaa. Tai ei se täysin ole siitä, mutta huomattava osa siitä palautuu. Sitten maakaasusta ja kivihiilestä kerätään tällä hetkellä joku 120-130 miljoonaa. Ja sitten noista muista tulee aika vähän verotuottoa. Sitten seuraava. Ihan vaan kuriositeettina käydään läpi, että meillä on tämä autovero ja siinä vaaka-akselilla on auton päästö ja sitten tuolla veroprosentti tuolla pystyakselilla, niin sieltä nyt näkee kuitenkin, että meillä on aika voimakas päästöohjaus, missä tuolla jos vasemmalta lähtee, niin tuolla on aika tuo, missä tuo viuhka on, se viuhka kuvaa edellisen hallituksen autoveroalennuksia täällä vähäpäästöisessä päässä, niin siellä on aikamoinen ohjaus kyllä jo olemassa vähäpäästöisille autoille. Eli tämä on se, mitä se EU-mittaus edellyttää, siihen hiilidioksidipäästöön perustuva päästö. Sitten seuraava. Sitten tässä on se vuotuinen ajoneuvovero. Se on myös tämmöinen hiilidioksidiperusteinen. Vaaka-akselilla oikealle päästöt kasvaa ja sitten veron määrä. Sitten seuraava. Tässä on sitten niin kuin yhdistetty liikenteen osalta polttoainevero, käyttövoimavero, autovero ja ajoneuvovero. Ja sitten, jos vain ottaa niin kuin ääripäät huomioon, niin ne menee ihan niin kuin järkevästi energiankulutuksen ja päästöjen suhteen tuommoiseen loogiseen järjestykseen myös ne verot. Eli mitä vähemmän auto aiheuttaa päästöjä, sen vähemmän veroja. Eli tuolla niin kuin näkee, tämä on 10 vuodessa, mitä näitä veroja kertyy. Ja sähköautolla ollaan tuommoisessa 3 tonnin luokassa täällä oikeassa reunassa, kun dieselautolla se on vastaavassa ajassa joku, no vähän mallista ja autosta riippuen, mutta ollaan tuolla 16-18 000 euron välillä, että kyllä sielläkin varsin
paljon tätä ohjausta on. Sitten seuraava. No, niin kuin oli jo aikaisemmin puhetta, niin ei mikään ole täydellistä. Niin sitten meillä on erilaisia energiaverotukia, vaikka noihin veromalleihin ei niin hirveästi sisällykään, mutta tosiaan tuo teollisuuden alempi sähköverokanta, niin se on jo 650 miljoonaa. No sitten sitä voi kysyä, kuinka ympäristölle haitallinen se on, mutta tuki se kuitenkin on ja ei kannata ehkä energian säästöä kannusta. Sitten on energiaintensiivillä teollisuudella on osittain energiaveron palautus, se on 220 miljoonaa ja sitten 70 miljoonaa on fossiilisia polttoaineita. Tämä yhdistetyn tuotannon tuki 80 miljoonaa, eli se, että niiltä yhdistetyssä tuotannossa ei kanneta energiasisältöveroa. Maatalouden energiaveropalautus on 30 miljoonaa ja tosiaan tästä näköjään jäänyt se turpeen laskennallinen tuki on semmoinen 180 miljoonaa. Sitten seuraava. Ja, joo. Mä en tiedä, oliko sitä Tapioko aiko kertoa näistä tarkemmin, mutta hallitusohjelmassahan on aika paljon erilaisia verotukseen liittyviä linjauksia. Sitten myös tämmöinen energiaverotyöryhmä on, jonka määräaika on 1.9. pitäisi saada työt valmiiksi. Mä toimin sen puheenjohtajana. Tätähän ei tapahtunut tätä, että keskeisiä linjauksia uudistuksen sisällöstä kehysriiheen, koska hallitus päätti, että kehysriihessä ei tehdä mitään, ei energiaa eikä muutakaan verotusta koskevia linjauksia. Eli tavallaan me tuossa työryhmässä niissä edellisessä kalvossa olevia hallitusohjelmakirjauksia toimeenpanoa valmistellaan. Sitten mietitään muita energiaverotuksen kehittämistarpeita. No sitten siinä toimeksannossa oli tämmöinen, että hiilineutraalisuustavoitteen ohella tulee ottaa huomioon ja yritysten kilpailukyky, sosiaaliset ja aluepoliittiset näkökohdat. Eli tulee yhtälöön vähän muitakin arvoja kuin päästöt, joka on yksi yhteiskunnan arvoista, mutta ei suinkaan ainut, olemme sen huomanneet keskustelussa. No sitten toki me otetaan nämä kaikki toimet, pyritään niiden yhteisvaikutus ottaa huomioon myös verotuottoihin, energiaverotukiin ja ylipäätään tätä kustannustehokkuutta pyritään arvioimaan. Sitten seuraava. Ja ollaankin ihan loppusuoralla. Eli meillähän on varsin moderni ja monipuolinen hankinnan ja käytön eri vaiheisiin kohdistuva ympäristöperusteinen verotus. Se on tekniikkaneutraali, ohjaava ja se on ennakoitava. Sillä tavalla se on myös kustannustehokas toimi päästöjen vähentämiseen. Ennakoitava se on sillä tavalla, että tavallaan ehkä poliittiseen päätökseen jää näiden komponenttien hinnoittelu ja niiden suhde, eli paljonko laitetaan energiasisällölle ja hiilidioksidille hintaa, mutta se veron taso sitten kunkin tuotteen kohdalla määräytyy tuotteen ominaisuuksien perusteella, niin kuin se pitääkin. Sitten pitää pitää mielessä, että ylipäätään meillä on valmisteverotuksen ja energiaverotus on korkea verrattuna esimerkiksi toisiin jäsenvaltioihin. Me ollaan varmaan kaikissa valmisteveroissa top 3, top 5. No sitten valmisteverotus on kyllä erittäin tehokas tapa kerätä veroja. Kantokustannukset on vaan 0,05%. Sitten on tämä tukikeskustelu. Ja siinä tietysti olisi hyvä muistaa, että tuki olisi oltava perusteltu ja kustannustehokkaita ja määräaikaisia. Ja sitten meillä on tämä biopolttoaineiden jakeluvelvoite. Sillä tavalla se liittyy verotukseen, että yhteisölainsäädäntö estää samanaikaisesti samaan tuotteeseen kahdenkertaisen ohjauksen. Eli jos on jakeluvelvoite, niin tällaisia tuotteita ei saa verotuin tukia. Ja
Meidän komimmillaan komission kanssa monta vuotta neuvoteltiin, noin 3,5 vuotta, että saatiin meidän verojärjestelmä sellaiseen malliin, että meillä on mahdollisuus samaan aikaan käyttää polttoaineiden jakeluvelvoitetta ja semmoista verotusta, joka huomioi polttoaineen lähipäästöt, hiilidioksidipäästöt ja energiasisällöt. Ja sitten voisi todeta vielä, että viime syksynähän valmistui VTT, VATTI ja Helsingin yliopisto hanke energiaverotuksen kehittämisestä. Ja siinä ne keskeiset toimet oli, että jotta, tämä on niin kuin lämmityspolttoaineen osalta, että jotta niitä päästötavoitteisiin voitaisiin jollain tavalla saavuttaa, niin pitäisi lämmityspolttoaineiden verotasoihin tehdä ensiksi pohjalle inflaatiotarkistukset, sitten pitäisi kaikista fossiilituista luopua ja sitten mahdollisesti vielä lisää veroja. Ja lisäksi alustavasti arvioitiin sähköveroalennuksen laajentamista palvelusektorille ja kuluttajille, niin ei siellä niin kuin tälle sähköistymiselle hirveästi löydetty tilaa, varsin tehottomaksi se osoittautui. Kiitoksia tässä vaiheessa osaltani. Niin, kiitos Leo. Ja nyt taas ollaan paljon viisaampia ja tiedetään paljon enemmän energiaverotuksesta. Siitä ei koskaan tiedä liikaa. Ja tuossa Leon esityksessä vilahti yksi kalvo, joka käsitteli näitä Marinin hallitusohjelman kohtia, jotka liittyy energiaverotukseen. Ja ne on nyt meidän seuraavan keskustelun aiheena. Ja niistä ensimmäiseksi kommentoi Kaisa Kosonen. Hei vaan kaikki. Kiitos Tapio ja kiitos Leo. Ja kiva olla näissä tunnelmissa tänään. Ennen kuin menen tuohon energiaverouudistukseen, niin minun on pakko ottaa vähän vauhtia tästä isommasta kuvasta ja sanoa, että on hienoa, että Suomessa hallitus on tehnyt jämäkästi nyt selväksi, että ilmastotoimet ei Suomessa koronakriisin takia pysähdy, vaan niitä jatketaan, työ jatkuu ja toivottavasti saa nyt sitten vielä uutta vauhtia näistä talouden jälleenrakennustoimista. Tämähän on ollut Euroopan johtajien viesti laajalti, kuten Tapiokin tässä alusta taisi mainita, mutta, ja hyvä niin, mutta eihän tämä suinkaan ole jaettu näkemys kaikkialle ja siksi on tärkeää, että just Pohjoismaat osoittaa, että sitä entistä parempaa kriisinkestävyyttä ja turvallisuutta ja resilienssiä rakennetaan nimenomaan sillä, että vauhditetaan siirtymää irti fossiilista ja luonnonvarojen ylikulutuksesta. Ja mitä sitten tulee tähän energiaverouudistukseen, joka nyt siis otti koronatoimien takia vähän lisäaikaa, niin otetaan se mahdollisuutena tsekata vielä kerran, että onko se nyt sitten erityisesti koronakriisin muuttamien taustaoletusten valossa edelleen niin kuin fit for purpose tämän päivän tarpeisiin. Mun kommentti tänään koskee erityisesti tätä energiaverouudistusta siinä mielessä, kun se on hallitusohjelmaan kirjattu. Leo väläytti tuossa joitakin niitä kirjauksia, ja sitten erityisesti mä keskityn niihin kirjauksiin, jatkaan sitten tämän Leonkin vetämän työryhmän kannalta keskeisiä. Ja siellähän tosi on, yleisesti on sanottava, että meillä ei tosiaan niin kuin tämä työ ala tyhjästä eikä alusta, vaan jatketaan sitä, mitä aikaisemmin tehty, ja lähtökohtaisesti tämä energiaverouudistus on oikeansuuntainen tällä kertaa. Teollisuuden sähköveron alentaminen minimiin ja lämpöpumppujen ja konesalien siirtäminen alempaan veroluokkaan on tietysti oikea signaali sähköistämisen vauhdittamiseksi, kun samalla sitten poistuu tämä energiaveron palautusjärjestelmä, joka on jo pitkään tiedetty haitalliseksi tueksi ja perustettomaksi tulonsiirroksi veronmaksajilta suuryrityksille. Tämä on hieno homma. Ja mitä tulee sitten sen sähköverouudistuksen yksityiskohtiin, esimerkiksi lämpöpumppujen osalta, niin mä toivon, että Lähienergialiiton ylläpitämä tarkennus siitä, että alempaan sähköveroluokkaan pitäisi päästä myös sellainen lämmöntuotanto, jota syötetään aluelämpöverkkoon, ja että tämä on otettu huomioon siellä valmistelussa. Mutta siis kaiken kaikkiaan, vaikka tässä energiaverouudistuksessa on sinänsä oikeat ainekset kasassa, niin sen tarkemmat speksit on syytä käydä nyt koronakriisinkin myötä vielä kertaalleen läpi muuttuneiden oletustenkin valossa. Ensinnäkin tämä ajoitus, niin tämä sähköveroalennus ja energiaveroleikkurin poistohan toteutetaan nyt asteittain tämän Vuosaarenkin päätöksen, Vuosaaren ilmastokokouksen
tiekartan valossa. Ja tästä herää kysymys, että miksi näin tehdään. Koska esimerkiksi tämä viime vuonna istunut valtiosihteeri Partasen vetämä yritystukityöryhmä suositteli, että tämä muutos tehtäisiin nimenomaan yhdellä kertaa ensi vuoden alusta, eikä vaiheittain. Ja kun nyt koronakriisin myötäkin sit mietitään, että miten nämä investointisignaalit, miten niitä pitää korjata ja vahvistaa, niin on syytä kysyä, että onko tämä, palveleeko tämä vaiheittainen toteutus lopulta sitten parhaiten tätä tarkoitusta. Sitten toiseksi, mitä tulee tähän toisen tuon energiaveroleikkurin rinnalla paljon ruodittuun ympäristön kannalta haitalliseen yritystukeen, eli tähän päästökauppakompensaatioon, niin sen osaltahan tämä Partasen työryhmä ehdotti, että jos sähkövero tuodaan EU:n sallimaan minimiin, niin kuin se nyt, niin kuin nyt on tapahtuman, niin se korvaa tämän päästökauppakompensaation jatkamisen tarpeen. Eli nyt olisi syksyn budjettiriihen yhteydessä korkea aika päättää, että tämä päästökauppakompensaatiota ei jatketa. No sitten kolmanneksi, mitä tulee tähän lämmityspolttoaineiden verotason nostoon, niin tässähän tämä iso kysymys on ollut erityisesti tämä turpeen verotuki, joka tulikin näistä johonkin näyttämistä kalvoista sen erityiskohtelu aika hyvin ilmi. Ja tämähän on ollut tosiaan ehkä 180 miljoonaa viime vuonna enemmänkin se vuotuisen verotuen määrä, ja sehän on niin kuin samaa luokkaa, mitä koko ympäristöministeriön hallinnon alan budjetti kaiken kaikkiaan, niin se on ison kokoluokan haitallinen tuki, ja tämän karsimisessa tämä energiaverouudistus näillä spekseillä, mitä tähän mennessä on sovittu, niin tekee ihan sen minimin siinä lämmityspolttoaineiden kokonaisuuden mukana, minkä jälkeen valtaosa tästä turpeen verotuesta jää yhä jäljelle. Ja nythän tämä on asia, josta on eri käänteistä odotettu, että hallitus tekisi vahvempia linjauksia, mutta nyt näyttää, että sitä päätöstä lykätään taas vuodella eteenpäin, kun katsoo tätä vihdoin perustettua turpeen polton alasajoa koskevaa työryhmää ja sen aikatauluja. Niin tämä turpeen tuen perusteeton jatkaminen on tietysti kestämätöntä paitsi ilmasto- ja luonnonsuojelutavoitteiden kannalta, niin myös yleisen oikeustajunkin kannalta, että miten näitä yhteisiä verovaroja näinä aikoina käytetään. Ja sitten muutoin tuon lämmityspolttoaineiden veronnoston kannalta on tietysti olennaista, että samalla kun hallitus tuo keppiä, niin sitten on tarjolla myös sitä porkkanaa, eli näitä esimerkiksi näitä avustuksia energiaremontteihin, joita nyt tänä vuonna ja seuraavan kolmen vuoden aikana onkin sitten tarjolla, ja tätä pitääkin nyt sitten toteutuksessa ja sen seuraamassa pitää tarkasti silmällä, että lämmityspolttoaineiden veronkorotus ei aja vähävaraisia ahdinkoon ilman todellisia mahdollisuuksia muutoksiin. Minulla on kaksi pointtia vielä. Toinen on, tai siis neljännes on tämä, että tämä energiaverouudistus poistaa haitallisia fossiilitukia, mikä on mahtava juttu, mutta kyllähän niitä sitten jää myös vielä jäljelle. Paitsi että tuo turpeen tuki, niin sinne jää myös näitä maatalouden fossiilitukia, kun nyt katsoo sitä lämmitys- ja niin kuin tätä energiasektoria, ja sitten sinne jää sitä CHP-verotukea, eli tätä vero-ohjauksen ja insentiivien päivittämistä, eli siivoamista niistä fossiilituista on syytä jatkaa, ja toisaalta sitten tämän rinnalla arvioida, että mitä lisäohjausta sinne tarvitaan nytkin, erityisesti kun korona nyt sitten romauttaa myös näitä paitsi energiahintoja, niin päästöoikeuksien hintoja, ja varmaan pitää nyt sitten olla valmiutta, ei pelkästään jää odottamaan, että mitä EU tekee päästökaupan korjaamiseksi, koska siinä saattaa taas kestää, ja se korjaus ei välttämättä ole riittävää, niin kuin se ei koskaan tähänkään mennessä ollut, pohtia sitten valmiuksia, selvittää valmiuksia ja tarvetta päästökaupan lattiahinnan käyttöön ottamiseksi Suomessa tai Pohjoismaiden alueella. No sitten viidenneksi tällä erää viimeiseksi tästä energiaverouudistuksesta semmoisena, kun se on siellä hallitusohjelmassa määritetty, niin kun me tiedetään, että polttoon perustuvasta energiasta pitäisi ylipäänsä pyrkiä eroon, ja kun pohditaan myös sen veropohjan aukkojen tilkitsemistä, niin tulee yhä ajankohtaisemmaksi korjata se epäkohta, että meillä kannetaan polttoaineveroa esimerkiksi nestemäistä biopolttoaineista, mitä tuossa jokin kävi läpi, mutta kiinteät biomassat on verottomia. Ja niinpä nyt on käymässä niin, että kun kivihiilen turpeen poltosta luovutaan, niin meillä siirrytään polttamaan biomassaa siinä määrin, että sitä aletaan rahtaamaan Suomen ulkopuolelta ihan mittavissa määrin ikään kuin taloudellisten mallien valossa. Ja tällaisen tilanteen järjettömyyttä ei tarvitse varmaankaan tässä porukassa erikseen alleviivata. Ja onkin täysin selvää, että pahenevan ilmastokriisin ja biodiversiteettikriisin valossa on jatkossa yhä vaikeampaa perustella, miksi biomassan polttoa tuetaan verottomuudella, kun siitä poltosta niitä päästöjä kuitenkin tosiaalisesti sieltä piipun päästä aiheutuu.
Ja joka tapauksessa nyt olisi tärkeää arvioida tarkkaan ja läpinäkyvästi, että missä määrin tämä lämpöpumppujen sähköveron alentaminen yksin riittää insentiiviksi, jos joku turpeesta ja kivihiilestä halutaan luopua polttoon perustumattomat ratkaisut edellä. Tässä näitä nyt päällimmäisiä kommentteja tähän energiaverouudistukseen vähän tälleen kapeasti tulkittuna. Suunta on hyvä, mutta kyllähän tämän hallituksen tässä maailmanajassa ja tässä taloustilanteessa on syytä pyrkiä pääsemään eroon fossiilituista ja muista haitallisista tuista kokonaan. Eli uudistaa nämä tuet, uudistaa ne liikenteen tuet tästä näkökulmasta, eli käydä läpi myös kokonaisuudessaan sitä haitallisten tukien listaa, jota siellä valtion budjetissakin nyt vuosittain raportoidaan ja suunnata insentiivit sen sijaan ratkaisuihin. Kiitos. Kiitoksia, Kaisa. Ja seuraavaksi sitten Saara Tamminen. Häneltä saamme kommentit tähän aiheeseen. Ole hyvä, Saara. Hyvä. Kiitos paljon ja hyvää iltapäivää kaikille minultakin. Kiitos Leo ja Kaisa. Minusta tuntuu, että meillä on hyvin paljon taas niin kuin samanhenkisiä näkemyksiä tähän, joten en ehkä ihan kaikkia niistä sitten toista tässä. Itse kommentoisin lähinnä myöskin kanssa sitä, että näen, että nämä kirjaukset, mitä nyt on tehty hallitusohjelmaan, niin näissä on hyvä alku. Ja täällä on paljon sellaisia kohtia, mitä on nostettu tutkimuksenkin puolelta hyvin tehokkaina tapoina vähentää meidän päästöjä. Ne isoimmat muttakohdat siellä tosiaan liittyy nyt muun muassa sitten turpeen verotukiin. Ja jos katsotaan myöskin tietysti sitä niin kuin VTT ja VATTin tekemään tutkimusta esimerkiksi siitä, että miten verotuksella voitaisiin lähteä vähentämään energian puolella päästöjä, niin sillä pitäisi nyt sitten oikeastaan poistaa kaikki poikkeukset siitä. Eli kuten Leo tuossa esitteli, niin mun mielestä se 2011 vuoden energiaverouudistushan oli kansainvälisestikin hyvin niin kuin etunojassa ja erittäin hyvä niin kuin sit rakenneltaan juuri siinä, että me silloin ollaan teknologianeutraaleita ja kohdellaan kaikkia eri energialähteitä samalla tavalla. Ja siitä pitäisi nyt sitten oikeasti pitää kiinni sitä periaatteesta, että me todellakin kohdeltaisiin siellä kaikkia energialähteitä samalla tavalla perustuen niiden energiasisältöön ja niiden aiheuttamiin hiilidioksidipäästöihin. Eikä kaikki ne poikkeukset, mitä siellä on tehty, ne pitäisi lähteä purkaan sieltä nyt aika nopealla tahdilla. Ja tässä kohdassa kuitenkin sitten huomautan, että me olemme tässä esimerkiksi viime keväänä tuoneet esille tällaista löytöä maailmalta, että silloin kun tehdään tällaisia suurempia muutoksia nyt sitten energiaverotukseenkin, esimerkiksi tässä kohdassa siis puhutaan myöskin esimerkiksi dieselin alennetun verokannan poistosta, joka on jo aika suuri toimenpide, niin silloin kannattaisi tehdä näitä tällaisena kestävän kehityksen verosiirtymänä. Eli siinä vaiheessa pitäisi nyt pikkasen katsoa tietysti kuitenkin myöskin niitä vaikutuksia esimerkiksi erilaisiin kotitalouksiin tai erilaisiin toimialoihin ja lähtee sitten samanaikaisesti pudottaa sieltä esimerkiksi sitä muuta verotusta. Dieselin kohdalla tämä tarkoittaa tietysti sitä, että sieltä lähdetään poistamaan nyt sitten esimerkiksi se käyttövoimavero, joka nyt on tietysti ollut siellä juuri sen takia, että dieselillä on alennettu verokanta. Ja sitten taas turpeen kohdalla esimerkiksi, niin kyllä näkisin myöskin, että siihen on ihan samalla tavalla kuin muuallakin maailmassa, niin tarpeen miettiä tällaista reilua siirtymää sinne turvetuottajille. Ja tässä nostaisin myöskin sellaista kohtaa esiin, että tällä hetkellä me niin kuin verotamme vain turpeen energiakäyttöä, mutta itse asiassa turpeen päästöthän tulee kaikesta turpeen nostamisesta. Eli siellä vähän, mitä nyt Kaisakin tuossa nosti, niin lähtisin miettimään kyllä pikkasen ehkä laajemmin myöskin vielä sitä, että mistä niitä päästöjä nyt oikeastaan tulee. Ja ihan samalla tavalla sitten lähtisin myöskin miettimään sitä esimerkiksi, että kannattaisiko kiinteisten energialähteiden, eli biomassan verotusta lähteä miettimään myöskin samanlaisen energiaverotuksen alle, eli katsoo siellä oikeasti sitä, että miten se vaikuttaa nyt meidän ilmastotavoitteisiin ja sitten, että olisiko siellä nyt oikeasti tarpeen kuitenkin lähteä miettimään sitä, että laitettaisiin sinnekin jonkinlaista verotusta. Tässä ehkä nyt pääpiirteitä jatkan tästä varmaan kohta nyt sitten vähän laajemmassa skaalassa vielä. Kiitos. Okay, kiitos Saara. Ja sitten seuraavaksi vuorossa olisi Aleksi. Mutta joo, tästä energiaverokysymyksestä niin paljolti kyllä täytyy kompata näitä edellisiä puheenvuoroja, tätä Kaisankin vähän pidempää puheenvuoroa. Sinällään tässähän on suorastaan historiallisen tuntunen tilanne, että kun tästä
energiaveroleikkurista ja tästä energiateollisuuden kilpailukykyosasta, kun on aika pitkään väännetty, niin tässä tämä nyt sitten ikään kuin kivuttomasti näyttää poistuvan. Tietysti tämä ratkaisu toki tekee sen helpoksi hyväksyä varmasti. Mutta mä haluaisin ensin vaan näistä yritystuista sanoa sen verran, että mä oon oikeastaan ollut itse sillä kannalla, että näistä niin kuin säilyttävistä yritystuista pitäisi päästä eroon, mutta mulla ei ollut tavallaan mitään sitä vastaan, että vaikkapa energiaintensiiviselle teollisuudelle allokoidaan yritystukia myöskin. Mä oon enemmänkin nähnyt sen sitä kautta, että näitä yritystukia voisi jakaa muilla perusteilla, vaikkapa niin kuin innovaatio- ja demonstraatiohankekohtaisesti ja niitä varten niin kuin tämmöisenä uudistavana innovaatiotukena. Ja esimerkiksi EU:ssa nyt kuitenkin panostetaan, meillä on Innovation Fund, varmaan niin kuin suuruusluokkaa 10 miljardia ja tulee muutakin, niin yhdistettynä tämmöiseen kansalliseen innovaatiorahoitukseen, niin sillä voitaisiin ehkä lisätä mahdollisuuksia hyötyä myös sitten näistä EU-tason innovaatiorahoituskuvioista. Että mä en sinällään pitäisi huonona, jos yritystukia hyödynnetään aktiivisesti, mutta sanotaanko, että eri tavalla kuin mitä niitä on tähän mennessä hyödynnetty. Ja uskon, että EU-tasolta tulee näkemään muutakin uutta rahoitusinstrumenttia nyt sitten tämän vihreän rahoituspaketin myötä, jota tuossa nyt on julkistettu. Eli se yhtenä kommenttina. Toinen, en sen pidemmälle sitä spekuloi, mutta mitä Kaisa ehdotti, että tämä vaiheittaisten uudistusten nopeuttaminen olisi nyt tässä tilanteessa varmasti kiinnostava, tarkasteltava asia. Voitaisiko me saada nopeammin niin kuin toimintaa aikaiseksi nopeuttamalla nyt tätä veromuutosten aikataulua. Ja sitten lopuksi niin mä haluaisin puhua tästä sähköistymistrendistä, eli se mitä mä näen tässä positiivisesti, niin on nimenomaan tämä, että tämä verorasitus siirtyy pois sähköstä ja siirtyy sitten kohti muita energialähteitä tai energioita. Ja se on tietysti tämmöinen globaali trendi, ja tämä sähköistäminen on käytännössä vähän niin kuin pakko, suora tai välillinen, eri tavoilla uusiutuvaan sähköön perustuva energiasektori on niin kuin hyvin tärkeä kriittinen osa tätä dekarbonisaatiopolkua globaalistikin. Muutaman kymmenen vuoden päästä suuruusluokkaa nyt hyvinkin puolet kaikesta energiasta pitäisi olla sähköenergiaa. Ja siinä mielessä tämä on tietysti kannatettavaa siirtymää. Teollisuudessa tulee mahdolliseksi toivottavasti sähköistyminen tämän myötä. Niin kuin Kaisa sanoi, jää nähtäväksi, miten tämä nyt sitten lämpöpumppujen kilpailukykyä esimerkiksi parantaa, mutta se on niin kuin toinen sellainen suunta, jota voisi olla hyvä tavoitella. Ja sitten vielä lopuksi niin komppaan sitäkin näkökulmaa, mitä tässä tuli jo aiemminkin esille, että mä näen tämän tavallaan niin kuin hyvänä alkuna. Eli tässä nyt sitten nimenomaan tämä niin kuin sähköistymistrendin tukemiseksi ja edistämiseksi ja sitä kautta dekarbonisoimiseksi, niin olisi niin kuin tarpeen nyt sitten edistää tätä sähköistymistrendiä vielä vahvemmin sitten teollisuudessa, liikenteessä kuin lämmityksessäkin. Ja niin kuin sanottu, että pidän tätä hyvänä alkuna siinä prosessissa. Kiitos Aleksi. Ja nyt sitten lopuksi Leo, nythän sä voit sitten kertoa, että mitäs mieltä näiden muiden kommentoinnista on, ja mielellään lyhyt kiteytys, että se päästään seuraavaan aiheeseen. Leo, ole hyvä. En tiedä sitä, itse raskaan tässä niin kuin Jenni Väärtiästä, että ainahan näissä hommissa, että väärään suuntaan, väärään aikaan, että näin se vähän menee, mutta ei vaan ihan oikeasti, niin noihan niin kuin tavallaan kaikkihan on niin kuin ihan varteutettavia huomioita ja havaintoja, mutta tietysti yhteiskunta ja demokratia on monimuotoinen ja siellä on useita arvoja ja useita toimijoita, niin ei se monestikaan sit se päätöksenteko ei ole niin yksinkertaista, että itse asiassa nämä on, mitä mä
Pekkarisen Maurille, hänen työryhmälleen esitin yritystukien uudistamisessa silloin, ja Mauri niihin innostui, mutta tämä parlamentaarinen työryhmä ei kovin innostunut niihin, että mut siellä on niin kuin on kyllä niin kuin monia, että vaikka tuosta veroleikkurista, siinä on hyviä ja huonoja puolia. Kun se aikanaan sit lähtee pois, niin sitä sen seurauksena on se, että teollisuuden verorasitus tulee ankarasti nousee joka veronkorotuksella. Nythän tämä on mahdollistanut, että meillä on verrattain korkeat lämmityspolttoaineiden verotasot, koska se on tuommoisen 80% leikannut sitä teollisuuden. Keskustelu muuttaa luonnettaan siinä vaiheessa. Ja kyllä siinä tietysti on sellaisia, kun olemme nyt alustavasti katsellut, niin kyllä siellä kuitenkin tulee useiden satojen prosenttien veronkorotuksia joillekin yrityksille, että mikä sitten on niin kuin nopeaa ja mikä on hidastettu, että kuitenkin energiainvestoinnit on monesti vuosikymmeniä pitkällä aikajänteellä tehdään. Ja ylipäätään tietysti kyllä sitä mieltä on, että minusta erilaisista tuista olisi hyvä päästä pois. Siitähän myös osittain on niin kuin tavallaan, kun on näistä lämpöpumpuista, niin mehän samaan aikaan me tuotetaan yhdistettyä tuotantoa sillä energiasisältöveron alennuksella, eli fossiilisia polttoaineita yhdistetyssä tuotannossa. Että kyllä mä tavallaan voin kaikkia kompata, mutta sittenhän se poliittinen päätöksenteko on kompromissien tekemistä sekä toimien ja aikataulujen suhteen. Kiitoksia. Kiitos, Leo.